Tervetuloa Kalpa vastaan Ivčak tänään vastakkain. Čakin maalilla Dobija Stepan. Kalpa maalilla Niko Hovinen. Ollut todella positiivinen tulos liigassa. Saa nähdä, miten se tänään itse käy. Saki voittaa tästä ensimmäisen aloitusvoiton. Sakilla on tosit siinä heti paikkaa, mutta ei lopulta pääse. Riikko laittaa Jokiselle, Manuela Jokinen pääsee sitten kapahakkeen Nuuttinen. Kaapa sitten nopeasti kiekkoon käsiksi ja lähtee uutta voimalla hyökkäystä hakemaan. Siinä on paikka ja maali! Stepan on yllätetty ensimmäisen kerran vähän reilu 2,5 minuutin kohdalla. Kaapa maalin tekijänä Mikko Nuutinen, toinen maali näissä playareissa Korjan turnauksessa. Kalpa ottaa seuraavasta seurapaikkaa. Saa kuitenkin lopulta kiekko haltu. Siinä menisi Jokins pelaaja olla nopeasti käsissä. Riikolla on pieni ongelmia, mutta saa kuitenkin pidetty kiekko itsellään Piipposelle. Piipponen hienosti harhauttaa siinä pelaajat. No, siinä on paikka, mutta ei mene maaliin. Nalle Jok hyökkäämään. Siinä on paikka, mutta siellä on maailat käy. Nalle hienosti plakattu yritys. Kalpa joukkueelta ja näillä Kalpasta vuorostaan hyökkäämään Riikola. Hyökkäykseen. Siinä kuitenkin sitten Tsukimaalla vähän hyvä edessä ja näin ole. Joka tapauksessa Kalpa saa kuitenkin vielä pidettyä kiekko itsellään. Joutuu vähän hakemaan vauhtia maalta alueeltaan. Siinä hienosti kaksi pelaajaa harhauttaa Kalpa. Riikola hiukan ohi maalin. Taas se lähtee taas toistaiseksi seuraava Kalpa-hyökkäys. Siinä on vaan timeri. Menee kuitenkin johon maaliin. Tosti Kalpa pystyy kuitenkin pitämään pokkansa. Ei ole Jokin päässyt oikein hyökkäämään kunnolla. Kalpalla on ihan hyvä. Ensimmäinen 10 minuuttinen tähän erään. Voi siinä kovalla tälle vasta ja siitä tulee myös ottelun rangaistus Kalpalle. Oli sen verran kova tälle. Näillä nyt sitten Jokille tarvitaan ylivoimaa tähän otteluun. Ville Vesa Vainiala ryntääksestä sitten istumaan 2 minuuttista. Nyt aika pahalta ryntäyksestä näyttikin, eikä. Joka tapauksessa Jokille tarvitaan nyt ylivoimalla paikka, että ottaa tämä peli yhteen. Siinä kiekko vähän pomppii. Jokilla ei ole vielä tähän 20 minuuttia paikkaa syntynyt. Nyt tulee kai se ylivoimalle, niin mahdollisuus. Kalpa kuitenkin pääsee purkamaan tämän kiekon. Siinä kiekko menee Soiksen kautta varmaan hiukan ohi.
Ja näin ollen Tsukki pystyy sitten tasoittamaan ylivoimalla 1-1. Kun ei peli kulje 5-5 vastaan, niin ylivoimalla se kulkee. Maalintekijänä Rabel Diaz. Neljäs maali näissä tässä turnauksessa. Peli on jälleen uudella pöydällä. Siinä yrittää seuraavaa. Sitten maali pois paikaltaan. Näin ollen peli katko. Oikea paikka, mutta kuitenkaan onnistu 6 minuuttia vielä ottelua avauserää pelaamatta. Menee päästä päähän. Chuckista on vähän hiukosti pelistä enemmän irti, kun alku meni enemmäkseen Kalpan hallinnalla. Chuckin ensimmäinen paikka käytännössä avautui tällä ylivoimalla. Seuraavaa paikkaa tarjolla, mutta ei onnistu. Ensimmäinen erä päättyy lukemiin 1-1. Ja toisen erässä lähdetään tässä tilanteessa. Pieni peli katko. Ja pelaamme toisessa rassia siihen asti. Chajo. No niin, tästä lähtee Retula takaisin ja nyt tästä lähtee Kalpanen Jackin toinen erä käyntiin. Kalpa aloittaa erän aloitusvoitolla ja pääsee saman tien laukomaan, mutta Stephan kuitenkin se torjuu tämän yrityksen. Vajaa 2 minuuttia pelattu ottelun toista erää, peli edelleen 1-1. Kalpan alueelta aloitetaan tämä seuraava aloitus. Ja
Tsukin aloitukseksi tämä lopulta menee. Siinä Kalpa pelaa kuitenkin hiukan edessä. Ja näin Riikolasta ristetyy kiekkoa käsiksi näillä Jokiselle. Jokisella on paikka sitä laukkaa, mutta Stephan jälleen edessä. Siinä yrittää kuitenkin lopulta Tsukin välttää kiekon käsiksi. Ja hyökkäys pystyy jatkumaan tästä alelta. Tsukille mennään kelleltä kunnollista vaikka he kaapelaa todella ennösti. Torinasena Kinnunen sitten lopulta kiekkoa käsiksi ja Kalpa pääsee vielä hyökkäämään Kantolalle. Piipposelle takaisin Kantolalle. Siinä kuitenkin sitten Grishman. Hiukan edessä ennallinen Chuck kiekkoon Marchmani. Siinä on paikka, mutta todella loihtu laukaus. Näin on sitten Kalpalle helpottu tapa saada kiekko itsellensä. Kalpa saada paikka. Siinä kuitenkin Chuckin pelaaja ruutun häirinnässä, mutta oi, siinä on paikka. Ei kuitenkaan mene ihan maaliin. Kalpa pysyy edelleen kiekon käsiksi. Siinä on seuraava paikka. Kaksi. Ja niin se menee lopulta. Sinne se menee jostain lopulta ja Piipponen se näyttää tekemään. Siellä on Piipponen streaming kylttikin pystyssä. Joten olisin luullut, että Piipponen sitten tämä maali ja Kuopio is the best. Topi Piipponen neljäs maali näissä turnauksissa. Siinä on kaksi kovaa paikkaa Kalpalla ja kyllä se lopulta sen jotenkin jännästi menee. Kalpa johtaa ottelua 2-1. Siinä on sitten Tavilla paikka, mutta siinä on tätä Tsukin pelaaja edessä. Tsukki pääsee hyökkäämään toinen erä puolivälissä. Kalpa johtaa ottelua 2-1. Edellisottelussa Tappara johti ottelua kahdesti, mutta sitten vastuussa tuli aina tasoihin. Eli Oilers kyseessä siis tietenkin olisi, jos nyt Kalpa lisää pari pannin kuin Tapparalla, pystyisi pitämään johdon ihan loppuun asti, mutta Tsukki on hiukan haastavampi joukkue kuitenkin verrattuna Oilersiin. Oilers on kuitenkin nuorellinen joukkue. Oi, siinä on todella paikka, mutta Stephan sitä kuitenkin torjuu. Siis niin kuten sanoin, niin Oilers on nuorelle joukkue ja Chuck on sveitsiläinen. Eli jos vertaan Sveitsiä ja Norjaa, niin kyllä Sveitsi paljon edellä, mutta tietenkin ottaa huomioon, että näin on niin kuin kansainvälisiä joukkueita. Että tätä on myös niin kuin muun maan niin kuin pelaajia, niin he tietenkin paremmin pärjää. Joka tapauksessa Stalberilla kiekko. Siinä on kaksi kalapelaajaa tosi tiivisti esteenä. Yrittää syöttää kuitenkin. Siinä on kaksi kalapelaajaa todella kitkesti ja näin ollen sitten Nevalainen pääsee hyökkäämään. Siinä on Kalpalla seuraava paikka. Dias kuitenkin kiekko on käsiksi. Siinä on sitten yhdellä yhtä vastaan Kast. Hieno paikka, mutta oi siinä kova äijä lentää kovalla vauhdilla. Vajaa 5 minuuttia ottelun toista räpälämättä. Kalpalla maalin johtoasema tässä vaiheessa.
Mutta 60 minuuttia täytyy kuitenkin pelata ennen kuin voidaan juhlia mitään. Tapparallakin huomattiin, että Tappara joutui taipumaan sitten johtoasemansa noin 4,5 minuuttia tavallisen pelien loppua. Eli sukkestaa Kalpalla, että Kalpa haki sitä kaimali johto, tosi vähän helppi tilanne. Toki mikään ei ole varmaan ennen kuin peli on ohi. Ennenkin nähty 2 maalia minuutissa, joten nytkin voi tapahtua mitä tahansa. Kuitenkin siinä Kaupella helposti blokkaa tämän laukauksen. Samalla myös ihmiset 2 minuuttia käyntiä toisesta erästä. Ei kuitenkaan saa kunnollista syöttöä kautta laukausta. Näillä sitä Kalpea C-kiekkoon käsiksi. Lähtee, oi siinä tulee kova tälli. Huhho, Kaupella on tosi kovalla päällä tänään noissa taklauksen suhteen. Yksi se ryntäys oli kyllä aika kova. Kaupa kannattaa miettiä kuitenkin, että jos taklaus ettei mene ryntäyksi, on tällä kertaa ihan ollut sillä vauhdilla. Vaikka aika kovana näytti tuo osuma. Joka tapauksessa toinen erä on pelattu. Kalpa johtaa ottelua 2-1 Pipposen maalilla. Palataan asiaan kolmannessa erässä. Lähtee myös Kalpan ja Tsukin parhaitellen pientä viivästystä tässä puheessa. Tässä on vähän muutakin samalla tehtävissä. Joka tapauksessa vikassa erässä ollaan. Tsuki on maalin takaisemassa. Siinä on sitten uiva paikka iskeä pelitasoihin ja näin siinä myös tapahtuu. Tsuki tulee jälleen kerran tasoin. On ollut epäonnekasta nämä suomalaisten peli. Ensin Tepsi 2 kertaa, eli Robbie Grossman siis iskee Tsukin tässä maaliin. Niin kuin sanomassa, Tepsi johti ottelua kahdesti. HV:ssä kykkönen tuli kahdesti tasoihin, he peräti ohi. YPin ja HIFKin välissä kävi kiivasta vääntöä. Itki iski kahdesti johtoa, YP tuli tasoihin ja lopulta sitten pelipäätty tasan. Tappara johti kahdesti ja sitten vastu tuli tasoihin. Ja nyt tässä on käynyt sitten sama, eli Tepsi, Kalpa ja Tappara pelissä, jokainen Suomen joukko johtanut kahdesta ottelua, sitten vasta tullaan tasoihin, eli ei ole pystynyt suomalaiset joukko pitämään kantaansa. Tepsi oli vaan sen verran epäonne, Tepsi hävisi lopulta ottelun. Tapparan peli päättyi tasan. Tai siis HIFKin ja JYPin välin ottelun tasan 2-2 ekanen pelin jälkeen, niin ja myös Tapparan ja Oilersin, ja tällä hetkellä myös Kalpan ja Chakin, ja Tepsi Tappila, että Tappiolla sitten 3-2 HV-sykyksestä. Eli tämän ottelun jälkeen sitten katsotaan kaikkien ekojen pelien, eli 16 joukkuetta, eli 8 otteluparia, mutta vain 4 otteluparin näytettiin, koska suomalaiset joukkueet, eli kaikki loppu muiden 4 joukkueiden. Eli käytännössä tämä ottelu päättyy, niin näytetään viiden lopulla sitten kaikki nämä ottelut ekan pelin jälkeen, eli tää on vähän niinku kitkerää, nyt ei ratkaista voitolla, vaan yhteismaaleilla kahden ottelun jälkeen. Eli katsotaan sitten tämän ottelun jälkeen, miltä yhteismaalit näyttävät.
kova on vääntö. 6 minuuttia pelattu ottelun päätöserää. Lähtee Tsoki sitten seuraava pyöritys käyntiin. Ja näin ollen sitten Tsoki menee myös johtoon. Tsoki menee myös johtoon, eli näin ne pelit vaan kääntyy. Vielä oltiin tämän rallussa Kalpan 2-1 johdossa, nyt sitten Tsoki on noussut maalin takaa maalin johtoon. Näin käy Kalpa ja kannattaa ikävä käänne. Toivottavasti Kalpa pystyy vielä pistämään tähän kampoihin, ettei sitten käy mitään. Siellä Kalpa todellakin hakee, yrittää hakea peliin tasoitusta. Ja näin se myös tapahtuu. Näin myös se tapahtuu, eli Kalpa ei kauan joudu tässä, eli Vainiola iskee Kalpan tasoihin tässä pelissä. Ja peli on jälleen uudelta pöydältä. Ja maalitekijänä Ville-Vesa Vainiola, ensimmäinen maali tässä turnauksessa. Ja upea paikka päätöserän puolivälissä. Kaa pystyy jälleen tulemaan tasoihin ja peli on jälleen auki. Ja koko sarja, maalisarja. Syöttäjät Zibok ja Ruuttu tähän maaliin. Näin ollen Kalpa on pelissä mukana jälleen. Nyt Kalpa lähtee hakemaan jo seuraavaa paikkaa. Siinä on Paprikalla Nuuttiselle. Mutta ikäväläisesti Tsukki pelaa sitten siinä tulee vastaan. Ja nyt pääsee taas Tsukki sitten hyökkäämään. Ja näin sitten menee maaliin. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Tämä peli kääntyy todella nopeasti suuntaan kuin toiseen. Kalpa ilo kesti reilu minuutin. Nyt on Hovisella sitten vähän. Ei David Mansgandrei iskee 4-3. Ja Tsukki menee jälleen sitten johtoon. Kaa pystyy tulemaan tasoihin, mutta jälleen kerran Tsukki uudelleen sitten ottelussa menee johtoon. Kalpa lähtee hakemaan jälleen tasoitusta. 8 minuuttia vielä pelaamatta ottelun päätöserää. Kalpa saa pidetty kiekon itsellään. Siinä on jo paikka, mutta ei mene maaliin. Ja näillä Kalpa sit sählää kiekon pois vastustajan hyökkäysalueelta. Nuuttiselle kuitenkin hieno syöttö. Siinä on 2 tsukkilaspelaajaa sitten ikävästi vastassa. Näillä on tsukkilaspelaajat sitten kiekkoon käsiksi. Päättävästi kiekko päätyy myös samalla. Viimeiset 5 minuuttia lähtee peliä ja sitä käyntiin. Kalpa maalintappia asemasta. Kalpalla on vielä aikaa tasoittaa peli. Siinä on Pippo Salava paikka iskeä naale, mutta sitä pääsee kuitenkin torjua tämän kiekon.
Chukin seuraava pyöritys käynnistyy. Tämä vaarallisena Chukin. Chukin on ollut vaarallinen tässä vikaserässä. Chukki on peräti tehnyt 3 maalia tähän päätöserään. Tullut ensin 2-1 tappiasemasta 3-2 johtoon. Kala pystyy tasoittamaan. Ja nyt Chukki iski uudelleen 4-3. Ja nyt viimeiset 2 minuuttia pelistä käynnissä. Kalpa on tällä hetkellä menemässä toisen otteluun maalin takaa jo asemasta. Ui, siinä on paikka Chukilla. Kalpa aika käy vähiin. Täytyy Kalpa vielä pystyt. Tuleeko jälleen viimeisen minuutin ihme, niin kuin Tapparan ja Tepsin vastus, Tapparan Jypillä ja Oilersilla. Eli Oilershan, eli Jyppihän teki HIFK:ää vastaan, tuossa maali 4-sekuntinen loppua ja sitten Oilers teki Tappara vastaan 33-sekuntinen loppua. Pystyykö Kalpa tekemään saman ihmeen kuin Jyppi? Tokiaan alle reilu 20 sekuntia vielä aikaa jäljellä. Chukki on sen verran vaativa joukko, että helppoa tästä ei tule. Viimeiset 10 sekuntia pihiljalleen käynnissä. Näemme paitsi, eli siinä tulee kovaa tälliä. Tässä vähän loukkaa itseään kyllä. Leskisen peli on myös ohi. Kun peliä jää enää olla 2 sekuntia jäljellä, ei peliä kannata, ne kuitenkaan hirveästi on jäljellä. Tossa ei mitään vakavampaa käynyt tuossa tilanteessa. Myös Chuk voittaa aloituksen, peli oli sitten siinä. Chuk voittaa tämän ottelun 4-3. Kalpa ei millään näihin maalia tekemään. Chuk lähtee sitten toiseen peliin maalin johtoasemasta. Eli Kalpa täytyy voittaa 2 maalilla ottelua, pääsisi jatkoon. Yhden maalin johto jatkoa ja yhden maalin johto 60 minuutin jälkeen tietää jatkoaikaa. Joka tapauksessa Chukki voittaa tämän ottelun 4-3. Ennen kuin sitten lopetamme videon lopullisesti, mennään katsomaan sitten vielä kaikkien 8 ottelun lopputulokset. 4 tästä te vaan näitte, eli suomalaiset ottelut. Joka tapauksessa näyttää kaikki 8 ottelua ennen kuin lopetetaan video. Eli Kalpa ja Tepsi lähtee maalin takaa ja samasta sitten toiseen otteluun. Changing